Niin, hyvää iltaa vaan jokaiselle ja joo, sehän muuttava lähestyy päivä päivältä vaan ja nyt mä myyn vittu tuon polkuperän vittu muuton alta ja vähän muuttorahaa ja lähtee 50 ja tälleen. Tässä ilmoitsin muutan ja siitä ei se enempää vielä. Ja tälleen. Joo. Just tuli käytty suikussakin ja paljon puhtumpi olo taas ja kämppä aletaan rakentamaan pikkuhiljaa siitä sitten omalaiseksi ja aluksi patjana nukkuminen, mutta tavoitteena on, että taas saisi huonekaluja ilmatteeksi ja pitäisi ne ja pikkuhiljaa laitella sitä kämppää sitten. Mutta palataan minuutin ihan ja tosissaan tuo polkupyörä lähtis vielä, että pois tähän pois. Morjens.